Jälleen me saavutaan uuteen Valheim-maailmaan, kyllä. Ja tästä lähtee meidän uusi Valheim-sarja. Siitä on pitkä aika, mutta nyt on mönkelien aika palata, nimittäin täältä tulee vanha kunno. Oi, mönkeli on palannut. Ja mitäs Hugin? Welcome to the 10th World Warrior. I am Hugin, sent here to guide you in your travels. Joo, mä tiedän Hugin, me ollaankin tuttuja kavereita, paitsi no sä et mua tunne, mutta ootko kuullut semmosesta kuin mönkeli? Niin, mä tiedän, semmonenkin söi sut ja sun gyaatin, niin. Ja tosiaan, tässä on kaikki pelin bossit, eli niitä löytyy 1, 2, 3, 4, 5. Ja nää on ne, mitkä on alkuperäisiä. Ja nyt on tullut 2 uutta bossia. Siis mitä ihmettä. Siis nuo näyttää niin pelottavilta, että en mä tiedä. Eiköhän lähdetä seikkailemaan. Mä näin jossain tuolla semmosen vanhan talon. Mä haluaisin mennä sen heti tutkimaan, mutta mä en nyt tiedä missä suunnassa se on, kun Hugin, jolla jätti gyat, heitti mut tänne. Kato, skillit nousi yhteen juoksusta jo. Ja heti käytte. Linglingit hyökkää heti. Ei. Greylingit hyökkää heti päälle. Tutta tänne, mä näytän sulle mistä mun nyrkit on tehty. Noin, susta ei oo mitään vastuuta mulle, mulla on pelkät nyrkit. Kato, räkäpallo. Saadaan tehty tortseja, räktunikkia ja resiniä. Resin. Saadaan tehty tulinuolia sitten jossain kohtaa, kun meillä on resiniä. Onko siinä meidän ensimmäinen kivi? On. Ja vähän ensimmäistä puutakin sieltä. Noniin, nyt aukes vaikka mitä Stone Axe ja vaikka mitä muuta. Elikkä täällä on Stone Axe, Klubi ja Hammeri. Ei mitään emmettiä! Heti linglingit tulee takapuoleen sieltä kuolee. Anna minun nyt tehdä minun asiat rauhassa. Älä käy minun päälle. Niin, rauhoitu. Linglingi. Mä tiedän, mä tuun tekee teille huonosti, jos te hyökkäätte mun kimppuun tolleen. Okei, mansikkaa. Pistetään naamaria. Saadaan 7 helttiä ja 20 staminaa. Kerätään nyt tota puuta, niin saadaan craftattyä meidän ensimmäiset asiat ja saadaan lähtyä seikkailulle, että mihin me teettäis meidän ensimmäinen base ja mihin me ruvetaan niinku sitten linnoittautumaan. Se selviää kohta, mutta nyt keräillään vähän puuta. Me tarvittais hammeri, me tarvitaan 2 kiveä, eli me pitää 1 kivi löytää vielä. Tossa. Nyt me saadaan tehtyä hammeri. Yes. Nyt meillä on hammeri, ja se tarkoittaa sitä, että me saadaan nyt craftingit aukeaa. Katsotaan mitä uutta tän on tullut. Nää näyttää kaikki samalta, mitä täällä on ennenkin ollut. Okei, me ei nähdä vielä mitään, koska meillä ei oo workbenchia. Kohta me ne nähdään. Seuraavaksi meidän pitäisi tehdä toi Stone Axe, me saadaan kaadettua vähän paremmin noita puita, koska mä en viitti ruveta hakkaa noita puita niinku ihan vaan paljaan käsin, koska siinä menee sit aivan törkeästi aikaa. Mutta otetaan näitä kiviä nyt tästä matkalta. Hei, täällä on joku rakennus. Mikä tää on? Olisiko täällä arkku? No ei oo. Joku tommonen rämänen koppi, en mä tuohon haluu mennä. Lähdetään tänne isommalle alueelle. Mä haluaisin johonkin vedenrantaan tehdä kämpä. Tuolla on peuroja, eikö villisikoja? Mä en hiivi, mä hyökkään suoraan päälle. Ai! Aina! Yhdellä on kova, hyi! Kiitos. Nyt mä menen pois. Hei. Vitsi näitä on paljon. Ei! Kuolenko mä jonnekin villisialle? Nyt pois täältä, mä en halua olla näiden villisikojen kanssa tekemisissä. Nää tappaa mut! Ei, mä en voi kuolla villisioille, nää on ihan hirveet. Ei! Nyt mä kerätään staminaa ja juostaan pois noiden villisikojen luota. Mun plääni on uida tosta yli villisiä, ettei tuu mun perään. Mikä tuolla on? Onks tuo joku... Ei vitsi, onks toi spawneri? No on kai se nyt spawneri. Ja miksi sä seuraat mua? Voitko kuolla? Okei, tonne spawnerin lähelle me ei voida vielä mennä, koska sitten käy huonosti. Jos täältä reunaa pitkin, niin ehkä ne ei huomaa mua. Me ollaan täällä niinku nakusilla, että jos tänne nyt hyökkää joku, niin me ei voida tehdä yhtään mitään asialle, joten meidän pitää nyt vähän työstää tätä hommaa. Kaikki helpottuu, kun saadaan tuo akse käyttää. Ei vittu, tulee nyt kaikki perkele mönkelit, monkelit. Ei, sielläkin on muuten ling bling hing blingi. Tänne, mä menen nyt karkuun, mä en jää tänne, nyt loppu tommonen sit kauas tuolta. Okei, nyt mulla on oikeas kaikki nuo resipet. Hugin, you have pulled the workbench, yes. Mut mulla on tässä Hugin vähän ongelmia, kun mua jahtaa tommoset kaverit, niin pidäkö Hugin pienen tommosen... Ei vitsi, noin villisiat on tossa, ei. Nyt mä tarvin puuta, eli nyt vaan hakataan. Sitten mä menen tappaa jokaisen noista villisiosta ja alan tekee tähän johonkin semmoista pientä peissin tynkää. Okei, me saadaan meidän eka akse, eli Stone Axe. Tää helpottaa meidän peli huomattavasti. Koittakaapa nyt tulla taistelemaan, ettepä voitakaan niin vaan, kun meikäläisellä on tämmönen Stone Axe. Nyt. Let's go! Hyi! Ai niin, mullapa on tämä. Niin. Äläpä tuu mulle ryttyilee, sä et tee mulle yhtään mitään. Nyt te boartit, teille käy nyt huonosti. Te ette tiedäkään mitä teille käy, kun mä tuun täältä. Sä et osaa aavistaa, kun mä tuun sun selän takkaa ja lyön sua tällä. Aitaa vielä yhden tähän. Oho. Okei, saatiin tästä oikein nahkaakin. Nice. Tehdään siihen näin.
Noin. Ja sit jos me laitetaan siihen vähän niinku tommosta katon tyylistä. Saadaanko me nyt? Okei, nyt me saadaan käytettyä ja korjattua meidän tavarat. Mahtavaa. Täällä olisi hoekin tarjolla, mutta sille ei tehdä mitään. Wood-arveita, Rock Tunic, Leather Crabs. Eli meidän pitää nyt villisikoja tuhoa, niin me saadaan vähän varustusta. Ja Flint Axe. Onko se sitten vähän parempi kuin tää normi-akse? Crude Bovi me tarvitaan. Eli me pitää noita villisikoja tappaa, nyt me saadaan ne mitä me tarvitaan. Eli tulkaapa tänne sieltä. Noniin. Ei. Sä et voi tehdä mulle yhtään mitään, etkä sinäkään. Kuole! Meidän olisi tarkoitus saada myös peuranahkaa, koska me saadaan siitä tehty paljon parempaa settiä kuin tästä villisijoista. No. Paljon meillä on nyt sitä? 9, eli jes, me saadaan tehtyä ensimmäisiä juttuja. Okei, tehdään Bobi, koska Bobi on todella hyvä ja me pärjätään Bobilla pitkään. Ja sitten me tarvitaan arveita, eli me tarvitaan puuta lisää. Mut siirrytäänpä tää meidän peisi tonne, mä haluan tonne niinku rantaan päin. Mä ajattelin, että mä voisin tähän majoittautua täksi yöksi tähän kopperoon. Ja jatketaan sitten siitä eteenpäin seuraavaan paikkaan. Korjataan tää loppuun, ettei tää nyt lahoa, jos tänne hyökkää joku. Noin, ja sitten lähdetään hakemaan puuta, niin päästään sitten tässä nukkumaankin ihan just. Koska täällä alkaa oikeasti tulee pimeä ja mä en tykkää. Kama. Joo, kiitos Hukin. Ei meillä ole tarpeeksi kiveä, tää on nyt huono homma. Ja meidän ensimmäinen yö Valheimissa, ai että. Sitten ei muuta kuin aamua kohde ja tutkimaan paikkoja. Koska me ei aiota nyt jäädä tähän, nimittäin meillä kimpsusta kampsusta lähdetään kohti uutta seikkailua. Päivä 2. Ensimmäinen päivä selmitty, mutta kyllä oli tosi pahoja tilanteita. Mä veikkaan, että me voitais nyt itse asiassa kyllä tehdä ennen kuin mennään mihinkään, niin tehdään ruokaa. Saadaan ruokaa, saadaan puuta, saadaan matskua ja sit lähdetään seikkailemaan. Tule tänne sieltä, mulla on enemmän helttiä kuin viimeksi, sä et tee mitään mulle. Älä mene sinne veteen nyt ihan oikeesti. Mä tarvin noita nuolia, niin mä saan tapettu ton. Mulla on edelleen mun mielestä hyvä aimi, no se selvii kohta. Se on niin kauan kun mä oon viimeksi taistellut noita vastaan. Niin. Okei, aimi on hyvä. Nyt mä taptaan teet molemmat. Pois mun pihoilta. Ja sinä myös, älä edes kuvittele tulevasta. Kerro niille sun kavereille, että mä oon vahvempi kuin ennen. Mutta nyt kun meillä on tuo jouskari ja noita nuolia, niin mehän saadaan nyt noita peurojakin ja sitten me saadaan vähän parempaa settiä. Elikkä tosi hyvä. Mut nyt tehdään meidän loput ruuat, mitä meillä on loppuu. Laitetaan tohon vielä toinenkin. Kokotaan ruuat tosta ja sitten puretaan tää koko rakennus ja lähdetään seikkaille. Oi meikä on tulessa! Ei! Sammu! Mutta nyt meillä on meidän tavarat, joten nyt otetaan kaikki. Puretaan koko rakennus, otetaan kaikki tavarat ja lähdetään täältä veke. Nyt on meidän aika lähteä. Noniin, tuolla on nuo ihmepalikat. Joten mä haluaisin mun basein tehdä niinku ehkä lähelle niitä. Lähdetään tänne suuntaan. Täällä ei olla vielä oltu. Mikä rakennus tuolla on? Tuolla voi muuten oikeasti olla jotain. Okei, ampiaispesä. Okei, tää on sitä hyvää, tää on sitä hyvää. Nyt puretaan tää paska, saadaan ampiaispesä. Nice! Sieltä saatiin B-hive honey ja queen bee, eli saatiin kuningatar mehiläinen, elikkä saadaan sitten tehty toi ampiaispesä. Saadaan siitä sitten settejä. Toi oli tosi hyvä löydös. Olisiko täällä vielä toinen, niin saatais 2 pesää tehtyä, niin saatais vähän enemmän hunajaa. Okei, täällä ei oo, mutta täällä on arkku. Okei, täällä on flinted arveita, nää on ihan hiton hyviä. Tää oli todella hyvä löytö ja tätä me todellakin tullaan hyödyntämään. Mahtavaa. Okei, mennään tästä yli ja lähdetään seikkaille tuonne toiselle puolelle, uudelle alueelle, jossa ei ole vielä oltu. Löytyisikö täältä niitä peuroja? Okei, ampiaispesä. Let's go, let's go. Ja ei muuta kuin mökki matalaksi. Se on muuten pelottavasti, kun menee sinne uudelle alueelle, niin sitä pomppaa se ilmoitus tuohon keskelle näyttöön. Siinä muuten vähän voi saattaa säikähtää, niin... Hei, tuolla! Okei, me saatiin meidän ensimmäinen peura, hemmetti, jes. Come on! Me ei saatu... Ai niin, jos me tarvitaan 3 noita päitä, niin me saadaan menty ensimmäisen bossin kimppuun, jonka sijainti pitäisi olla hyvin lähellä näitä ensimmäisiä. Itse asiassa mun mielestä se kivi on tossa ihan alussa jo, eli mennään käymään itse asiassa siellä vielä. Joo, tässä on Vegvisir Eikthyr location, eli se on tossa ihan suoraan eteenpäin jos mennään, niin siellä on Eikthyr. Noniin, meillä on ensimmäisen bossin signaali ja saadaan sen pää sitten tähän, ja Eikthyrin voima on oikeasti hyödyllinen.
Joten mä veikkaan, että me tullaan ensi jaksossa päihittää peli ensimmäinen bossi Eikthyr. Ja lähdetään itse asiassa käymään siellä, koska sieltä läheltä saattaa löytyä noita peuroja. Ja peurat on niitä, mitä me tarvitaan. Hei, tuolla on peura. Vitsi, mulla on hyvä aimi. Kiitos, kiitos. Täällä pitäisi olla Vegvisir Eikthyr. Ja täällähän se on. Täällä on Eikthyrin eli pelin ensimmäisen bossin spawni. Me tarvitaan 3 päätä ja meillä on tällä hetkellä 0, joten tässä on vielä hieman tekemistä. Ja mä ajattelin, että mä voisin mun ensimmäistä basea ruveta pikkuhiljaa tekemään johonkin tuohon lähialueelle. Joten lähdetään nyt kiertelemään tätä aluetta, että miltä tää näyttää täällä. Ja jos me löydettäisiin vaikka lisää peuroja, niin se olisi erittäin hyvä homma. Lähdetään tänne suuntaan, koska tää houkuttelee mua todella paljon. Mutta sä et houkuttele mua, voitteko te pysyä poissa, kun mä kuvaan videota? Peura. Tänne. Mä en päästä sua karkuun, sä oot mun kama. Tuut se suoraan mun ansa. Ja jää. Oi. Me saatiin ensimmäinen Dare Trophy, eli 2 vielä, niin me saadaan haastettua peli ensimmäinen bossi. Okei, tää menee nyt todella hyvin. Meillä on tavoitteena vielä etsiä joku hyvä paikka, mihin me lähdetään tekemään basea ja saada noin päät noilta peuroilta. Me saadaan sitten ensi jaksossa käytyä bossin päälle ja lähtyä sitten Black Forestia avaamaan ensimmäistä kertaa. Hei, mikä? Hei, tuolla on luita! Me aletaan lähestyä Black Forestia, koska täällä on bone fragmentteja. Tää alkaa oikeasti pikkuhiljaa pelottaa, mutta musta tuntuu, että jos täällä on vettä, niin tää on se paikka, mihin me tullaan tekemään base, koska tää on hyvin lähellä noita alttareita tai noita paikkoja. Eiköhän pistetään mökkerä pystyyn tänne näin, johonkin tähän alueelle. Ja nyt mä veikkaan, että me tarvitaan sitä yhtä työkalua. Okei, tähän pistetään base pystyyn. Okei, ehkä me tehdään näin. Joo, tehdään näin. Tää vaikuttaa hyvältä. Ja sit me tehdään tähän päälle niinku lattia. Joo, tälleen näin me tehdään. Okei, meillä loppuu puu kesken nyt. Ei, tää ei on nyt todellista. Kamo. Anna mulle sitä puuta. Ei saakeli. Otetaan noin seinät alas vielä. Okei, nyt me vaan laitetaan tohon katto. Tohon. Tohon. Ja vaikka tohon. Okei, nyt tarvitaan vaan tuli, niin sit se on siinä. Okei, 5 kiveä. Mistä me saadaan 5 kiveä? Okei, meillä on 3 kiveä. Okei, 1 kivi. Where is the rock? Täällä. Noni. Sitten ei muuta kuin nukkumaan. Ja 3. päivän pariin me ollaan selvitty 3 päivää. Täällä meidän maailmassa. Päivä 3 on alkanut. Nyt me päästään tekemään tää meidän rakennusprojekti, joka meillä jäi äsken kesken, koska tuli yö. Niin lopputekijöihinsä. Okei, mä voisin itse asiassa tehdä myös hoen, eli kuokan, koska me saadaan tän avulla tehtyä tasaisempaa maata tähän näin. Joo, tää on kätevä. Tasoitetaan ihan huolella, niin saadaan tehtyä vähän leveämpi toi taloalue. Niin, tää alkaa näyttää kodilta. Ei vittu, mä säikähin. Mä katsoin, että tuossa on mönkeli. Mä olin ihan varma, että tuossa mulla tuli viluväreet niin korkea. Herran jumala. Meillä on peuran nahkaa, mutta eikö siitä saanut tehtyä? Mun mielestä siitä saa tehtyä. Okei, mä kuulen taas peuran. Joten hiivitään tänne. Täällä nimittäin saattaa olla peura. Jep, siellä on. Ja, meidän aimi on mahtava kuten aina. Saatiinko me pää? Please! Mitä? Hui saakeli, mä säikähin, tuu tänne sieltä. Nyt sulle käy huonosti, sä et mua säikyttele. Juman kautsi. Tehdään tämmönen basics talo nyt ihan alkuun, eikä nyt lähdetä tekemään mitään sen kummempaa tähän alkuun, koska me selvitään kyllä tämmöisellä baseillä. Ja sitten tohon kohtaan me voidaan laittaa vaikka tää meidän nuotio. Ja siihen sitten niin saadaan pihvit siihen. Koti. Noniin, nyt se on kartalla. Mahtavaa. Ei! No on palannut, mutta okei. Me saatiin koalia. Tää on hyvä. Me ollaan kyllä hyvin pitkälle päästy jo ekan jakson aikana. Me ollaan saatu vaikka mitä tavaroita. Ja meillä on jopa flinted arroweita, jotka on todella hyviä. Esimerkiksi jos tulee iso mönkeli. Eiku niin! Meidän pitää tehdä tonning räkki, että me saadaan tehtyä sitä. Niin joo. Ai niin. Sori, mä unohin. Mä olin ihan pihalla tästä hommasta. Eli meidän pitää tehdä tuo, me tarvitaan flinttiä ja leatreita tosi paljon ja sit chopping blokki.
Tarvitaan flinttiä ja puuta, ja lähdetään hakemaan noin, koska mä haluan tehdä ton nyt. Mä nyt alkaa vähän kiinnostaa, koska mä en muista mitä noista sai. Okei, flinttiä meillä on nyt tarpeeksi siihen. Sitten me haetaan vaan puuta. No näkki nyt pitää sen päänsä kiinni. Jos me kaadetaan yksi puu, niin me saadaan siitä siihen tarvittavat välineet. Tää on kyllä kovaa puukeruuta ollut tää eka jakso, mutta ensi jaksossa päästään sitten varmaan paremmin eteenpäin. Tää on vähän tämmöstä jäykkää tää alku aina, mutta tosi hyvin. Mä en siis ekassa jaksossa silloin kun mä tein aikoinaan, niin en päässyt näin pitkälle alussa. Tuleeppa nyt tänne sieltä, niin mojautan sua turpaan. Mihin se peura meni? Ja jäi. Oot siellä toinenkin. Isompi peura. Ei täällä ole lisää peuraa, herra jumala. Oh. Säkään et karkaa multa. Mä jahtaan sua vaikka loppupäivän, mä saan sut kiinni. Tule tänne. Black Forest. Juu, en me tonne päin. Juu, ei, siellä on monkeleita. Joo, mä en juokse sun perään Black Forestille. Hemmetti. Mut mun pitää merkkaa tuo, että tuolla on Black Forest. Black Forest. Merkataan se tonne. Mut toi oli kyllä hyvä, että me löydettiin Black Foresti, koska sieltä nimittäin löytyy sitten vähän isompia kavereita. Ja sieltä me voidaan löytää sitten jos sitä seuraavan bossin signaali. Nyt on ollut pitkä päivä ja me ollaan edistytty tässä hommassa. Ja ensi jaksossa olisi tosiaan tavoitteena sitten tuhota peli ensimmäinen bossi Eikthyr ja päivittää meidän armoreita ja sitten lähtee seikkailemaan Black Forestille ja katsoa, että mitä kivaa sieltä löytyy. Ja mahdollisesti joudutaan törmäämään muuten meidän ensimmäiseen mönkeliin. Ja kyllä, nyt me saadaan tehtyä Leather nää armorit. Joten tehdäänpä eka tuolta Leather-hattu. Otetaan se tohon ja lyödään se päälle, saadaan armoria. Ai, kattokaa sitä. Me ollaan vahvempia kuin ennen. Tähän on tosi hyvä jäädä ja ensi jaksossa päästään sitten jatkamaan tätä meidän taivallusta. Ja me ollaan nyt tosi pitkälle päästy. Mutta hei, kiitos kun katsoitte ensimmäisen Valheim-jakson ja me nähdään sitten ensi Valheim-jakson parissa. Kiitti kun katsoit. Muista tilata kanava. Morjes!